pitkään tehty töitä, että saadaan saamenkielinen varhaiskasvatus käyntiin Helsingissä. Ja siinä ollaan onnistuttu. Täällä on 2 paikkaa, missä lapset oppii saamen kieltä ja saamelaiskulttuurista. Ja sitten siitä luonnollista sitten tietenkin jatkaa sitä saamen kielen polkua sinne esikouluun ja myöskin perusopetukseen. Mutta sitten viime vuonna kaupunki ei saanut sitä järjestettyä vielä sitä esiopetusta, joten sitten mä otin sen omille harteille ikään kuin ja sitten päätin, että no kyllä tytöille pitää saada sen saamenkielinen eskari ja sitten järjestin työni sillä lailla, että pystyn antamaan näille tytöille sen esiopetuksen saamen kielellä. Tehnyt täällä kotieskarissa? No ainakin väritetty, että kumpi on kovempi ja kumpi on pehmeämpi. Ja sitten nyt pitäisi leikata tämmöinen porojuttu, tussää tietoja ja väritetty kovia ja semmoisia pehmeitä. Tämä kuuluu näin. Tässä meidän saamenkielisessä eskarissa niin siinä painotetaan enemmän sitä luontoa ja luontoon liittyviä asioita, vuoden kiertoa, mitä tapahtuu minäkin vuoden aikana. Ja muutoin me sitten noudatetaan Helsingin ja Inarin ja Utsjoen näitä esiopetussuunnitelmia. Että luulen, että me tehdään suurin piirtein samoja juttuja ja paljon askarrellaan ja väritetään, luetaan. On 2, että nyt nämä tytöt on sieltä kielipesästä nyt 6-vuotiaita ja esikouluiässä ja ensi syksynä menevät sitten tuohon Pasilan peruskouluun saamen suomi-opetukseen.